Remo täällä ja tämä on joka vuotinen NRin avausvideo, jolla toisaalta nykyään ei ole sen suurempaa merkitystä kuin että jatkaa perinnettä. Tämä on siis jo viides peräkkäinen vuosi, kun mä tuun tekemään tämän samantyyppisen videon. Voidaan nopeasti katsoa tilastoja niiden neljän edellisen vuoden videon osalta. Video on hyvin samantyyppinen kuin viimeisimpinäkin vuosina, kun mä tätä. Tosin erona on se, että mä nauhoitan sitä nyt uudessa paikassa. Kuten huomaatte mun asennosta, sinne minne mä katson, jos on muuta hauskaa, niin tää TV-taso, mikä mulla on täällä, on todella matala. Ja tälle pitäisi tehdä jotain, mutta toistaiseksi mä en oo ehtinyt. Jotenka mä näytän, mitä mä yleensä teen ensimmäisenä. Mä laitan netin pois. Syy sille, miksi mä otan netin pois tässä alussa, on, että mä haluan tallentaa vähän tän pelin oletuskokoonpanoja tonne mun omiin kokoonpanoihin työstettäväksi. Katsokaa, kun jos te aloitatte tämän pelin suoraan silleen, että teillä on internetyhteys päällä, niin se automaattisesti päivittää verkkokokoonpanon, jos semmonen on. Tämähän on nähty tämä mainos. Se on kopio jostain, mikä on tullut kauan sitten. Ja tietysti tällä alkaa heti tämä soundtrack juuma, tasin kyllä pois tässä. Ei oo totta, ne on sensuroinut tätä biisiä. Tää on niin tyypillistä EA:ta. Ne on sensuroinut ihan älyttömästi tästä. Ihan nopea kommentti tästä. Yleensä se ei niin pahasti oo haitannut noissa muissa biiseissä vuosien varrella. Mutta nyt kun sen kuulee suomeksi, niin tässä ei oo mitään järkeä näissä lyrikoissa näiden sensurointien takia. Mitä mä vielä olin sanomassa noissa lyrikoista, niin tää on muuten aika kovalla taas. Niin mitä mä olin sanomassa, niin ainoo NRin soundtrack, mikä kuulostaa omasta mielestä paremmalta NR-versiona, eikä orkkiksena. Varmaan Blackguardin Fairwaylla ja Noel 12. Ja sitten 100 kappaletta semmosia biisejä, joilla on päinvastainen tilanne. Joten sitten se, mitä mä olin tullut tänne tekemään, eli aktiivinen kokoonpano. Ja mä jälleen luon näitä muutaman tässä. Mä luon näitä jossain 5 ja 10 välillä, koska jos on sama homma kuin viime vuosina, niitä ei voi luoda yli 15. Tai sitten myöhemmin vuonna, kun koettaa ladata jonkun verkkokokoonpano, niin se ei pysty lataamaan sitä, koska se peli sanoo, että nyt on ladattu liian monta kokoonpanoa tälle kyseiselle käyttäjälle. Joten tuttuun tapaan viime vuosista mä tuun aloittamaan HUTin tällä videolla ja puhumaan vähän tulevan vuoden kuvioista, missä nyt ei tosin lähtökohtaisesti ole paljon puhuttavaa. Kiinnostaisiko avata World of Shell-lätkäkassi palkinnot? Miksei? Tosin se juttu täällä on, no niin kato, ladataan kokoonpanoa saman tien. Se juttuhan tässä on, että tässä kestää aika pitkä, jos mä halusin työstää mun ukkoa oikeesti. Wow, huikeaa. Pitäis tulla ihan kivasti noita loyalty rewardeja HUTissa ainakin, kun löytyy kaikista peleistä ihan mukavasti kokemusta viimeisten 4 vuoden ajalta. Aloitin tällä käyttäjällä pelaamaan NHL 13 loppupuolella siinä kesäkuussa 2000. 13. Katsotaan, onko joku ottanut tämän taas kerran. Ha! Meni läpi. Ei siinä. Joo, eikö tätä pysty kelaamaan? Kukas se alumnia jää, joka tulee tästä aloituspaketista? Joku 83 kuitenkin. Ei ollut edes sitä, vaan 82. Lähes 2-metrinen maalivahti kuitenkin tuli saman tien. Tämähän on hyvä alku. Jännä, että tässä paketissa on jostain syystä rating-järjestys. Ja täällä ollaan. Pistäis nyt tutoriaalit käyntiin. Mä haluan päästä niistä nyt eroon. Joo, jatketaan. No niinpä tietysti. No, eipä siinä mitään. Mennään vaan. Kaukalaavut. Pitäisikö hypättää jotain ensimmäistä maalia tässä pelissä vielä? Mä muistan, että mä oon tehnyt sen edellisenä vuosina kyllä jossain tapauksessa silleen, että ensimmäinen maali, no. Kato juhis. Mulla on juhis. Kato, Dan ei näytä skills. Kato. Oi. Ja sit joku Brods jätkä vetää ohi, mutta kato, Daneiko ei vedä ohi. Daneiko on biisti. Vieläkin Daneiko on kentällä. Äijä saa hullusti peliaikaa. Pamauttaa vaan ohi niin kuin kuuluukin. Ei paljon tarvii tehdä, että saa enemmän trofeja kuin NHL 18, koska
Mulla taas on niinku 23% trofeista siinä pelissä. Jee, joku Näslund. Tämä on Silver Trophy, ok. Pääsikö täällä tekemäänkin jotain? On tämä kyllä. Kun niinku ajetaan tän pelimuodon läpi väkisin niinku. Onko mä nyt vihdoin vapaa? Mutta kaikki näitä ehtii katella sitten myöhemminkin ihan omalla ajalla niin paljon kuin huvittaa. Ihan kiva, että ne on niinku lisännyt tätä incentive. Hommaa tässä hutissa niinku tehdä asioita. Ja mulla on 15 avaamatonta pakettia. No, me aloitetaan avaa niitä paketteja, mutta sitä ennen mä varmaan aloitan höpöttää myöskin näistä kuvioista tässä. Sitä mukaan kun niitä avataan, mutta ihan nopea tämmönen pikkuinen juttu kuin yhteyden nopeus. Ja sehän näyttää aika hyvältä, eli aikaisemmin mulla ei ollut tämmöstä mahdollisuutta striimata suoraan PS4-osalta, koska mun netti oli aina liian huono, se oli aina jossain punaisella tai keltaisella. Mutta nyt tässä kämpässä tilanne on toisin, niin mä pystyn striimaamaan suoraan PS4-osalta. Ja tämä sitten helpottaa hommia huomattavasti ensi vuoden osalta, että mä en välttämättä tarvi konetta tai elkatoa striimaamiseen, koska varmaan striimaaminen on helpointa ensi vuoden osalta, jos mä mitään teen. Ja täällä on 10 loyalty packia. Mun oikeastaan päätavoite NHL18 osalta tällä hetkellä on tehdä ne legenda-analyysivideot kokonaisuudessaan. Ja mietitään sitten eteenpäin muita kuvioita, niin kuin esimerkiksi teambuildeja, mitä olisi kiva tehdä. Varsinkin sen takia, koska niitä on helpompi tehdä tänä vuonna, koska bronssi- ja hopeapelaajat on paljon paremmin saatavilla. En varmaan oo tekemässä matkamestaruussarjaa tai matkamestaruuteen sarjaa tämän vuoden osalta. Viime vuonnakin se jäi kesken ja en usko mahdollisuukseni saavuttaa sitä sarjaa päätökseen tämänkaan vuoden osalta. Bronssi Collectible, mutta hetkeen, nämä on kaikki untradable. Eli nämä on niinku käytännössä palaavan käyttäjäpaketteja, joten tästäkään nyt ei voi silleen olettaa mitään ihmeellistä. 0 harvinaista. Aika tyllyä, paitsi että kultakollektiivisesta kuitenkin. Näitähän voi käyttää kaiken näköiseen. Mietin vaan, että missäkään se Gretzky on. Se tulee sitten jossain vaiheessa. Ja sitten se legenda ylipäätänsäkin. Viime vuonnahan, jos muistatte, niin nämä palavan käyttäjän paketit saattoi olla aika yllättäviäkin. Kun mulla kävi se aivan järkyttävä tuuri, kun tuli McDavid tyyliin koko hutin toiseksi paras peruskortti. Samantien jostain palavan käyttäjän paketista. Se nyt oli ihan järjetöntä. Sitä aikaisempina vuosina paras palavan käyttäjän palkintopelaajatyyli oli joku 85 jostain NHL 15, kun taisi olla ehkä enemmän kuin 85, mutta en meni 106 siitä. Noin paketit, mitä tuolla jäljellä, ei välttämättä sano, että kato Silver Collectikin taas, että niistä olisi legenda, mutta mä oon kuullut sitä, että monilla on ollut ongelmia tämän asian suhteen, että missäs nämä kyseiset herrat, erikoisherrat oikein mahtavat olla, ja silloin se kuulemma on korjaantunut sillä, että menee vaan pois hutista ja tulee takaisin. Se voi tehdä sinne jossain välissä. Ei tarvitse tulla yhtään kultapelaa enää näistä kaikista paketista. Tietysti Collectible ja sun muuta. Sitten tämä Lainalegendan valintapaketti. Mä tiedän, että Robitel on näistä ylivoimaisesti paras. Vähän vaan sen takia, koska se on tosi nopea. Sitten totta kai mä otan sen. Ei avaamattomia paketteja, mutta mennään siis pois ja sitten voidaan alkaa ihmettelemään. No niin, ja täällä on vielä 4 lisää avaamattomia paketteja, näin se toimii. Kultapaketti, jahas. Tää on sitten ihan tradable varmaan, kun on ennakkotilauskamaa. Ja täältä löytyy. Ja totta kai ei tää nyt tarvi kauaa viettää, kyllähän tämä nyt on ihan selvää, että se on LaFleur, joka näistä otetaan. 2019 kansikuvuoro, onks tämä nyt se Gretzky? No täällä on Gretzky myös täällä joukossa. Laine, Suppan, Nylander. Ai niin joo, tästäkin pitää valita. No, se nyt on ihan helppo valinta, että Sitten vielä se Hutruukie. Ja näitähän mä en ole kattonut ollenkaan, että kenet näistä kannattaisi ottaa. Nämä on kaikki vähän samantyyppisiä, enemmän tai vähemmän. Pystyykö näitä statseja katsoa tässä? Kyllä pystyy. Melkein kaikki enemmän tai vähemmän yhtä nopeita. Tai ottaa Dubuaan. Koska silloin parhaat aloitukset. Ei sillä, että aloituksella nyt olisi ihan hirveesti väliä loppujen lopuksi, mutta et minä tiedä. Tää jätkä lähtee pois mun kokoonpanosta pikkuhiljaa niin kuin aika nopealla aikataululla joka tapauksessa. Ja tässä pitäisi olla sitten ihan tradable kamaa, niin saa vähän coinsejakin tästä heti ensi alkuun. Ja se yksi kulta äijä on Trotmanni. On tossa pointti, 82. No oho. Varmaan kannattaa myydä pointti heti pois. Sitten ostaa myöhemmin halvemmalla, kun voi nyt mennä näillä untradable-pelaajilla lähtökohtaisesti vaan. Jotenka mennään tämmöisellä toistelisella. Sillä on LaFleur, Gretzky. Ilmaisäijät pointti. Lähtee myyntiin varmaan tämän videon päätyttyä ja sitten tommosta. Ja
tuommoista. Sanoisin, että aika solid tälleen kunnolla peliä pelattuna. Nyt mä voisin mennä pelaamaan tietysti huttia ihan kentällekin, mutta mulla on vähän tekemistä tuolla kokoonpanoissa. Ja siitä riittää sitten kamaa säästettäväksi muihin videoihin. Ja muutenkin mä haluan saada vähän dataa alle, kun tässä nyt ei turhan paljon aikaa ole kuvaamiseen sun muuta. Raakaversio ylitti just 45 minuutin raja ja saa riittää täältä erää. Tässä on kiire tekemään kaiken näköistä, niin ei siinä se enempää. Tää oli tämmönen ihan simppeli aloitusvideo totuttuun tapaan. Eli näkemiin täältä erää. Jatkoa kyllä seuraa. En lupaa kyllä yhtään, että minkälaista. Muuta kuin ne legendavideot. Juu, se siitä ja loppas.